MMKO versus Max Schotter. Oho. Teki se runic leather armor. Niinku eka kerraksi sieltä vaan löydä jotain niinku ultimate runic armori. Tää on niinku enemmän sininen tasa, mulla on sininen karras. Mitä vittu? Tää nyt katso minkä taso tuli tuo. Joo! Tää? Se, joo, se kimmotti sun boosteri. Joo. Tässä on mulla kolmessa. Ei jakson. Miksi on mega crashan? No, ei ole tarvetta. Se sukkaa sinne paljon. Tästä on tämmösiä, sun karassa menee siihen tuolissa. Tornihuhuja. Tornihuhuja. Oh! Karasikin kävonti koskaan tässä vähän. Jes! Miks sieltä täällä on verran, kun ei enää tossa? Se olikin setupi. Mä vaan buildaan mun red life, et sä kuolas. Niin, mullahan on megakrassi. All it took was 3 meters! On bad karas. Counter hyperi liian hyvää. Ei oo. Säkikin on ylpeä. Kellä mulla vaan? Ei kellään vissiin. Mikä? Counter hyperi. Doron jo level 1. Doron se aina. Se tuli päänsä liian. Saki. Se on päätös, koska ei ole kolmea. Niin, se tekee niitä damagea. Nice. Thank you for your compliment. Tilanteessa kannatti käyttää ehdottomasti. Koska se oli niinku free. Tuo oli kyllä fiksu. En edes kuvitella, että olisi mahdollista. Keep the components running. Millään haluat tehdä sitä löytöönnistä? Mä teen sitten. Enpäs tehnyt. Menee vielä kuumaiksi. Usko pois. Vai meneekö? Cool, se on siihen kärkeä vissiin. Voi hitto. Oliko se 3-0? 2-0. Ah. Ei kauan kestä näin.
Or leather armor must be a leather armor of respiration. Onks kirvis noin kuin ne dungeoneet? Kuulemme. No eikö mitään ei riittänyt vai? Not sure. Varmaan voi sitä aikaa tollain. Tiedät, että sä hävittät reidi tässä. Osaakin jotain. Se on aika kuumottaa liikaa. Hane shurken. Ei ihan. Jumala. Miksi sä tehnyt unkogaboo? Mä olisin halunnut se. Mä. Oho. 3-1. Liili sen kun kasvaa. Hitto kummottiin, että kumpi näistä on mun eti. Mä meinasin päätä silloin, kun sä olit tosi selvä kohdalla. Joo, niin. Mä tiedän. Lol, sä vaan oot tajunnut, että mun tiimi on niin hyvä. Jälkeen viisaus on paras viisaus, mistä ei mitään hyötyä. Paitsi silloin, kun kyseessä on Joe the Condom. Sun jabi, mitä voit mun jabi? Koska mun jabi on parempi. Iijaa. Ite oot. Tänne asti, not bad. Tuhkainen kappale tääkin on. Hyppäis vaan. Onko seksikään näköinen kombo? Ei, vittu. Thank you.
Mä olisin niin halunnut 2013 glitchin tuonne. Mitä? Niin se on, mä oon vasemmalla. Jes. Mä katon koko ajan, että mä oon oikealla. Hajot omiin peleihin. Se oli siinä, jes. Joo. Jes.